Oi, nyt oli, kuulkaa. Sieltä se viimein nousi. No niin, morjesta. Joo, taas ollaan matkalla pellolle. Kello on 8.46, kohtuuajoissa herätty tänään. Ja tuo aurinko paistaa tällä hetkellä, mutta just äsken satoi vettä. Tosi epävakaa keli, ei yhtään tiedä mitä tulee, mutta justiin tuossa kattelin, kun ajelin tonne sinne pellolle päin, minkä nyt on matkalla, niin tuossa näkyi tommonen sateenkaari taivaalla ja sateenkaaren pää näytti ihan selkeästi sinne pellolle. Laskeutui justiin sille kohtaan, niin katsotaan. Sieltä on löytynyt kaikkein mielenkiintoista kyllä aikaisemmin. Voi olla, että tänäänkin löytyy jotakin aika päräyttävää, toivotaan ainakin. Mutta se nähdään kohta. Eipä mitään. Kohta ollaan pelipaikalla, kymmitään pellolle ja katsotaan mitä alkaa nousemaan. Tällä kertaa mennäänkin HF-kelalla. Elliptinen HF-kela. Sen verran tullut käytyä tänne, on varmasti jäänyt kyllä jotakin pienempää sälää, niin katsotaan niitä sitten. Jos löytyisi vaikka vanhoja ohuita hopearahoja, niin ne voisi olla aika semmoisia passeleita. Hot-ohjelmalla lähdetään pari pikkumuutosta. Sensitivi 95, frequency 31,3 on varmaan tänään hyvä. Reaktivitin lasken kahteen. Katsotaan roskaisemmissa paikoissa sitten, jos sitä nostaa. Audiorespondi nostetaan 4, koska ei ole kuulokkeita tänäänkään käytössä. Se olisi siinä. Ground balance vielä manuaalisti. 88. Noin. Sitten ollaan valmiita aloittaa. Nyt olisi taas joku voimakas ID tuossa, tai ei ID, mutta voimakas signaali. Aika pinnassakin kaiken lisäksi. Tuolla. Onkohan se nappi? Oh. Kukkanappi. Aika iso kukkanappi. Siinä on jotakin pinnotettakin, tuommoista hopeointia tai jotakin. Nikkeliä, mitä nyt ikinä onkaan. Jes, napit on aina hyviä löytyjä. Laukkuu. Nyt ei mikään hirvittävän hyvän kuulonen, mutta jotain muuta kuitenkin kuin rautaa ilmeisesti. Tossa kun kokkareessa on vai? Jep. Siellä näkyy jo ilmeisesti nappi sekin. Tällainen neljäreikäinen. Nää antaa aina jostain syystä kamala huonoa signaalia. En tiedä, johtuuko se materiaalista vai mistä, mutta vanha on sekin. Jes. Hommat jatkuu. Taas kuulostaa kohtalaiselta. Ei mikään kuparikolikko ID-luku, mutta aika puhtaa oloinen signaali. Ja se on se, mikä näissä hommissa ratkaisee. Eli ei se korkea ID, vaan se, että se signaali on puhdas. Niin silloin sieltä voi löytyä hyvää tavaraa.
Tuolla on jotakin. Vanha nappi. Jälleen hyvä merkki siitä, että asutusta ja toimintaa on ollut ja voi löytyä jotakin parempaakin. Jes, jatketaan. Nyt kuulostaa taas hyvälle. Vähän tommonen, ei ihan täysin puhdas, mutta ihan tarkkaan enää kuule, missä kohtaa se on. Ahaa, siellä. Jälleen nappi. Näitä tuntuu riittävä. Tää on täysin eheekin vielä. Jes, jatketaan. Aika lailla vastaava kuin tuo edellinen signaali. Saa nähdä, onko jälleen nappi. Onhan se. Samanlainen kukkanappi, kun löydettiin hetki sitten, siinäkin näkyy tuota pinnotustakin vielä jäljellä. Näitä riittää. Toivottavasti löydetään vielä jotakin muutakin. Jes. No ei kumminkaan. Nyt on aika lupaavan kuulonen signaali. Ainakin aika iso signaali. Katsotaas mitä. Pyörähti tuohon reunalle jonnekin. Siellähän se on jo. Saattaa olla kolikko, mutta on niin sileässä kunnossa, että eihän tästä saa mitään selvää. Muoto on kyllä, että menisi kolikoksi, mutta en uskalla mennä vannomaan. No, ei voi mitään. Jatketaan. No niin, nyt on taas tosi hyvä ääni. Tossa. Ihan täysin puhdas ääni. Aha, vielä syvemmällä. Sitten ottaa vähän kauempaa, ettei söhräsä sitä lapiolla. Tuossa paakussa ilmeisesti jossakin. Ai, sinne se tipahtikin jo. Vähän niinku kolikolta vaikuttais, mutta katsotaan, onko mulla harja jossakin mukana. En kyllä osaa sanoa, niin on happamaksi mennyt, että muoto muuten on vähän sen näköinen, että olisi tuoreempia kolikoita, mutta ei saa mitään selvää, valitettavasti. No,
Laitetaan laukkuun. No niin, katsotaan sitten seuraava. Aika voimakas signaali, vähän niin kuin isommalta esineeltä vaikuttaisi, mutta... Tuossa. Taitaa olla sulaa metallia. Olisikohan ihan Pertti sulaa pronssia. Mielenkiintoista. Tää voi merkitä kyllä aika vanhojakin esineitä tältä alueelta, mutta katsotaan, jatketaan hommia. No niin, sitten taas tuosta. Vähän tulee tuommoista outoa häiriölaitteisiin. Nyt täällä on vissiin sen verran ukkosta ilmasta tai jotakin, että joku vähän häirittää. Jaha, sieltä pyörähtikin jo näkyviin. Solki. Vaikea ajoittaa. Ihan tommonen perussolki, ei mitään kuviointia eikä mitään. No, eipä mitään. Jatketaan hommia. Nyt on mielenkiintoinen paikka. Tästä on löytynyt ihan pieneltä alueelta jo 3 nappia. Pari liitupiipun palasta ja... Tos kuulostaa aika hyvältä. Aika syvällä. Voisi olla kupariraha, mutta voi olla myös joku iso roska. Ei, siellä näkyy reuna jo. Näettekö? Tuolla. Kopeekka raha. Oi, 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 tosta näkyy hienosti. Näkyy 2-päistä kotkaa. Aika hyvin näkyy kuviot. Nätissä kunnossa. Ilmeisesti 3 kopeekkaa 1800-luvulta. Jes. Nätti löytö. Katsotaan. Löytyisikö tästä vielä vastaavia lisää tältä kohtaa? Lupaavalta vaikuttaa. Nyt on vähän tommonen... rajumpi ja roskasempi signaali, mutta... kyllä ne kumminkin pitää... kaivaa tollasekin ylös. Siellä on mikä ikinä onkaan. Oho, mikäs tämä on? Ilmeisesti joku lyijy sinetti, mutta ei ole ihan vastaavaa tullut aikaisemmin eteen. Toiselta puolen sileä, mutta siinä näkyy kruunuja. Onkohan noista JJO-kirjaimet? Nätti sinetti ja iso. Ei ole tullut vastaan aikaisemmin. No niin, ja sekin putos. Hienoa. Jatketaan. No niin, katsotaas. Aika hyvältä kuulostaa, mutta vähän niin kuin, että olisi pikkasen syvemmällä.
Katsotaan, kuulostaa sen verran hyvältä, että en halua ronkkia tuolla. Ronkkia tuolla lapiolla ihan liikaa. Siellä näkyykin jo. Tuolla. Oi, oi, oi. Nättikuntoinen öörekolikko. Tosi hienossa kunnossa. Ihan mahtavassa kunnossa. Yksi ööre. Tosi hyvä kuntone. Silloin kun kuparikoodikot on tämän näköisiä, niin silloin nekin on hienoja löytöjä. Jes, mahtavaa. Katsotaan löytyykö lisää. Taas kuulostaa hyvälle. Vaikuttaisi kuparirahalle, mutta katsotaan. Joo, aika syvällä on. Tämä on kyllä niin syvällä, että alkaa jo epäilyttää, että onko se raha vai onko se jotakin muuta. On se raha. Lähes samanlainen kupariraha kuin toi edellinen. Missä se mun harja nyt on? Tossa. On niin kuumakin taas, hikivesi valuu. Ei ihan yhtä hyvässä kunnossa, mutta 1743. Ruotsalainen yhden öyrän kolikko. Nättiä. Kyllä täältä vaan tavaraa vielä nousee, vaikka täälläkin on monta kertaa käyty. Jes, jatketaan. Kaveri siellä vinguttelee kanssa jonkun hyvän kolikon kanssa, mutta tässä on. Tos kuulostaa kyllä erittäin hyvältä. Katsotaan, melkein veikkaisin, että on kolikko, mutta okei, on vielä syvemmällä. Mukamas vieläkin syvemmällä. Alkaa jo vähän epäilyttää. Tuolla näkyy jo reuna. Jep. Edelleen näitä isoja öörekolikoita. Nyt vähän vielä suurempi, kahden öyrän kolikko. 1700-luvulta myös. Siitä näkyy vähän taustan kuvio. Aika ison kokoinen jööti. Varmaan 3 millia paksu. Ei mitään, laukkuu. Jatketaan.
Taas kuulostaa aika lupaavalle. Katso taas. Maataisko olla kolikko? Tippa pippa pidä pippa. Tuolla. Ei oo kolikko vaan solki. Nätti solki ja tosi hyvässä kunnossa. En kyllä osaa ihan ajoittaa, mutta on kyllä hienossa kunnossa. Jes. Jatketaan. No niin, katsotaan seuraava. Onkohan siinä useampiakin? Kuulosti vähän erikoiselta. Tossa ainakin yksi. Se on joku nappi, tosi vanha. Oho. Tää nappi vaikuttaa kyllä todella vanhalta. Jes, mielenkiintoinen. Sitä voisi vähän vielä tutkasta myöhemmin lisää, mutta olikohan se nyt pelkästään tuo vai? Joo, ei siinä muuta ollut. Jatketaan. Nyt tulee niin nättiä signaalia tuolta savipaakkujen välistä jostakin, että ai jettä, kuulostaa hyvälle. Tuolla näkyy. Luvun öörekolikko. Näitä on löytynyt paljon. Tästä ei voi erehtyä. Siitä näkyy hiukan tota tuttua vaakunaa. Ehkä yleisin kolikkolöytö, mitä näiltä pelloilta löytyy. Jes, jatketaan. Nyt on parikin signaalia tässä. Tässä on toinen. Tuolla on toinen. Itse asiassa tuo toisen aiheuttaja näkyykin tuolla jo. Ja se on tommonen nappi, aika lailla modernikin vielä. Pistä tässä laukkuu. Mutta tuo toinen kuulostaa siltä, että se voisi olla vaikka kolikko. Kato taas. No. Se ei halua tulla esiin. Tuolla. Kuparikolikko vaikuttaisi Daalerin kuvioilta. Joo, sen vähän mitä selvää saa, niin näkyy tommosia kiekuroita tuolla reunoilla. Toisesta puolesta ei saa oikein mitään selvää.
tästä hiukan jotakin. En mene ihan varmaksi vannomaan kyllä nyt, mutta pitää vähän tutkia vielä kotona, että mikä kikkare mahtaisi olla kyseessä. Veikkaisin daaleria tällä hetkellä, mutta en mene vannomaan. Joo. Tutkitaan, palataan tähän myöhemmin. Nyt löytyi ensimmäinen hopeakolikon palane. Tuosta näkee hieman, nämä on näitä ruottalaisia 1500-luvun rahoja mun käsittääkseni. Ihan en vielä tuosta osaa varmaksi tunnistaa, että mikä kolikko tarkalleen on kyseessä, mutta taikka kolikon palane. Olisiko puolikas ööre, kun koko on tollanen. Mutta joka tapauksessa 1500-lukulainen raha. Ja hopeeta, tai siis osittain hopeeta, se on niin pieni hopeapitoisuus, että tämä näyttää lähes kuparikolikolta. Mut sellainen, hyvä merkki. Näitä lisää ja ehjänä, kiitos. Oi, nyt tuli, kuulkaa. Sieltä se viimein nousi, nimittäin tämä reissu hopeakolikko. Katsotaas vähän vielä. Otetaas tuota harjaa. Emme sitä kovin hyväksi täällä saa puhdistettua. Pitää kotona sitten katsoa paremmin, mutta sais sen verran, että joo, tosta saadaan näkyviin. Ei, 1849. Onkohan se nyt sitten 5 kopsua? Jes, ihan mahtavaa. Katsotaas. Puhdistaa sen kotona paremmin, niin katsotaan sitten video lopulla vielä, että miltä se näyttää. Jes! No niin, kurkataan sitten vähän läpi, että miten sieltä pellolta löytyi. Siinä on, niin kuin näette, niin nappeja on suurin osa. Niitä löytyi tosi paljon. Sitten oli tommosia lyijysinettejä. Vähän mielenkiintoisempia. En ole aikaisemmin vastaavia löytänyt. Tuossa on jotakin tekstiäkin. Toinen puoli on aika lailla mitään sanomaton. Siitä ei saa juurikaan selvää. Mutta tässä oli muistaakseni vuosilukukin jossakin, että jo tuolla ylhäällä näkyy 1700 jotakin. Tuossa oli toi isompi sinetti, missä oli kans tuo kruunun kuva ja sitten JJO-kirjaimet. Mielenkiintoinen lätty. Pari solkea. Sitten oli tosiaan noita kolikoita. Toi kopeakakolikko, kuparinen iso. Siellä näkyy hienosti kotka toisella puolella. Sitten oli tää kahden öörin ja jäätävän kokoinen murkula. Tää on kyllä aika lailla järeä kikkare. Sitten näette vähän vaakunaa taustalta. Hieno kolikko. Sitten oli pari yhden öyren kolikkoa. Noista oli toinen. Oli hienossa kunnossa tämä yksilö. 1748. Niin kuin näette, on nätissä kunnossa. Tällaisia ne pitäisi aina olla kuparirahat. Sitten oli pari liitupiipun palasta. Ne tulee aina kerättyä kanssa talteen, kun niitä tuolta pellolta löytyy. Niitäkin alkaa jonkunmoinen rasiallinen jo olemaan. Sitten tuolla oli 1500-luvun kolikko. Juhana kolmannen aikainen puolikas ööre. Puolikkaasta ööreistä puolikas. 1500-lukuna raha kuitenkin, eli aika hieno löytö. Ei näitä ihan turhan usein nouse kuitenkaan. Sitten tuo viiden kopeekan hopeeraha. Siinä kaksipäinen kotka taustalla. Saataisiko vähän vielä lähikuvaa siitä? Noin. Toinen puoli näyttää sitten tolta. Eli 1849. Viiden kopeekan raha. Hienossa kunnossa. Vähän siinä on tuommoista harmittavasti tuommoista syöpymää, muutama piste, mutta muuten ihan niin kuin pakasta vedetty, ei ole
Ei ole naarmun naarmua kolikossa. Aika hienossa kunnossa on säilynyt tuolla pellossa. Nämä vanhat venäläiset hopearahat on ihan sairaan hienoja. Nämä on ihan ehdottomasti mun suosikkejani. Nämä on niin nättejä tämä kotkakuvio tuolla taustalla. Täynnä yksityiskohtia. Näitä lisää. Jes! Sellainen läjä löytyy tällä kertaa. Pistäkää kanava tilaukseen, jos ette ole vielä tilannut. Ja pysykää kanavalla. Ensi kerralla taas jotakin muuta.